Hyvää huomenta. Tänään murhanhimoinen munkkipossujen ystävä Jay syöksyy onkalo. Minun nimi on Ave. Pelin nimi on Spelunki 2. Ja sä oot tervetullut takaisin, kun mennään peli läpi. Eilen oli aika hyviä uusia tekniikoita käytössä. Toissa päivänä viime aikoina kyllä ollut semmoinen niin tekniikkakimara. Tuntui niin kuin olisi aloittanut koko pelin alusta. Ihan uusilla tavoilla hoitaa monet tilanteet. On kaiken näköistä. Ja eikä ole vielä edes päässyt kaikkia juttuja testaamaan. Minä olen jostain syystä, mulla on ollut luovuus nyt huipussa. Mä oon keksinyt kokeilla uusia asioita ja pari semmoisia asioita, mitä en ole itse keksinyt, mitä on nähnyt sitä muualla. Niin kuin vaikka sen, miten sitä rulettia pelaata. Mä kuulin, että tästä kannattaa lyödä toisen kerran ruoskalla sitä noppaa. Mä yritän laskelmaa, että mihinköhän minä laitan tuon niin, ettei tuo nuoli ansari jätä hamurukkoa heti. Varmaan päällä. Näytti ehkä enemmän karvan päälle olevan, mutta joo, semmoista. Mitäs teillä menee? Itselläni on esimerkiksi jotenkin tänään makroravinnit tasapaino on ollut hyvin balansissa, on hyvin vahva ollut. Kattokaa. Ei mitään ongelmaa. Makroravinnit tasapaino kannattaa pitää balansissa, niin sinä ei pyssä tässä nuoliansa. Kuulitte sen täällä ensimmäisen, nice tier. Menisin vähän raapasta tuota kärmeen nokkaa. En tiedä, kun kärmeellä nokkaa, mutta eikö ne sitä paitsi hengitä kielellä, miksi niillä olisi nokka? Onko kärmeen nokka kielessä? Vai miten ne hengittää sille? Eikö onko kalan nokka sen kituusissa? Usko riittää pitkälle. Ei ihan kaikkea, mutta jos haluaa vaikka panna lapsia, niin siihen tarvitaan muutakin kuin uskonto. Teko olisi yksi. Sori vaan kaikille. Usko vaan sille, jotka tekee niin. Mutta sanoisin, että semmoista tekoisyyttä ei varmaan ole mahdollista keksiä. Jos on, niin kaiken näköistä hoitoa on varmasti saatavilla. Ei mitään pahaa. Mutta makroravinnet tasapaino, jos se on kunnossa, niin luultavasti haluaa panna enemmän omaa ikäisiä. Ehkä muutaman vuoden nuorempia, vähän riippuu minkälainen maku niin kuin omalla kohdalla. Tai siis, kyllä oikeastaan mitään väliä sikeä. Mutta kunhan on semmoisia niin aikuisia ihmisiä. Aikuisia ihmisiä tässä ollaan hyvänä aika. Pannaan keskenämme, eikö niin? Eikö niin? Kaikille riittää kyllä. Jos minulle on riittänyt, niin riittää sitä sinullekin. Jopa. Varmaan tuolta yläkautta on kuitenkin kaikista viisaammin tuo. Meillä on 2 minuuttia melkein vielä aikaa, että ei tässä niinku ole aihetta noin syviin huokaisuun. Oli vähän tarpeettoman traaginen. Ai niin kuin ei sitä voi heittää tuosta läpi, kun se tarttuu vähän noihin piikkiilöihin. No, mennään nyt joka tapauksessa tänne takaisinpäin vähän se. Ostettiin niitä lisäköysiä, niin olisi pitänyt heittää se vähän ylemmäs, niin päästä varmaan yhden. Huono paikka oli kyllä laittaa, että ei joutua onneksi. Joutua ehkä käyttäen köysi vielä takaisin tullessa. Pom pom. Se se lemmikki on ties missä, ja tuolla olisi vielä alttarikin, ja meillä on minuutin aika. Pitäisikö ihan varalta tehdä tuosta tie, jos me vielä löytää jotain, mistä me tykätään. Nyt kun tunnetaan tämän kentän rakenne tällä tavalla. Meillä on kuitenkin 3 köyttä, vaikka mitään metkyä. Niin. Mä tiedän, kun me vietiin sen elukkaan. Eihän me vietiin. Ei meillä mitään esineitäkin mitään. Missä se sitten oli?
joku minun päässä ei tuo. No, ei se haittaa. Se haittaa. Tarvitaanko me vielä jotta? Meillä olisi kyllä yhteen pommilla rikkoa vielä rahaa. Puolimin saa aika. Voinpä vähän katsoa. Se haamuruupushan meillä olisi ollut tuolla ylhäällä kanssa. Toki voisi vie sinne. Haamuruupus. Shit. Mitä täällä? Tää pommilaatikko ei tolleen kiire kohta ostaa. Noin vain. Sitten kotia kohti. Tai siis todellakaan ei. Vaan seuraavaan syvemmälle seikkailuun. Seuraavaan syvemmälle seikkailuun. Tässä meillä on 556. Myyri, jos uskallat näyttää naamassa, niin mä hivottelen sinun. Ihan tahallaan hivottelen, en osu. En ole sentään mikään julmur. Pois se minusta. No. Ois me se pommilaatikko näköjään täältäkin saatu. Kaunis kauppa, ei siinä mitään. Siellä on 36 pommia ja jousipyssy. Kaupa ei tykkäisi tuommoisesta tyypistä. Tuo kalkkuna on tuolla niinku pommin takana. Ja siellä olisi myös haamupysty pommin takana. Kumpikaan ei ole ihan super kiinnostavia tällä hetkellä meikällä. Haluaisin vaan sen mun kiveen, kiitos. Noin vaan. Katti. Sekin on tuolla niinku pommin takana. Kaikki on tässä kentässä pommin takana. Pommin takana on varmaan myös nainen. Jos mä tietää Tepolta kysyntä. Tuossa olisi yhden pommin takana yksi healthi myös. Surkia hitboxia, surkia hyppyä. Noin, se oli kyllä hyvä heitto. Jos me tuon kalakkuna pommitetaan, niin me voidaan pommittaa jotain muuta samalla. Pommittamiseen ekologian. Ekonomia. Ekologiseen ekonomisen. Pommittamisen logiikka. En tiedä yhtään muuta sanoja, mitä en mä käytä. Miksi ne tulee tuossa järjestyksessä ulos tästä reiästä mun naamassa? Eihän siinä ole mitään järkeä. Yritin saa tuossa marakentalla kalakunalla. Uskon, että se on toimiva tekniikka. Meillä on niin paljon ollut viime aikoina uutta tekniikkaa, että se tavallaan toimii. Olisiko me haluttu kissan tai kalakunan tai joku? Meillä on nimittäin 25 pommia, mutta mulla on vaan 2 köyttä, joten mulla on vähän niinku... En tiiä. Mä sitten erään. Mä oon turhaan lisätä tuohon mitään. Mä niinku... Itekin kostuin pikkusen. Jos meikä ois nyt nainen, joka kattoo minua, niin meikä haluais minua. Ymmärrättekö? Itselläkin vielä miettiä uudelleen tuo koko juttu sillä, että hetkinen, menikö se yhtä niin kuin mä sanoin, oliko siinä logiikkaa vai kuvittelin kuin mä vaan. Siinähän oli täydellinen logiikka. Suht täydellinen ehkä. En halua, että toi jää tänne maleeksi. Tää ei oo sen niinku huudit. Haluan nopeasti tarkistaa, olisiko täällä laatikko esimerkiksi. 2 köyttä. Toivottavasti se on köysilaatikko. Mä en uskonut päästäväni noita sanoja ikinä mun suusta. 27 pommia ei ole huono asia, en valita. Se on niinku positiivinen ongelma, että meillä on paljon pommeja suhteessa köysiin. Mutta se, että meillä on ylipäätään paljon pommeja, niin ei valittamista siinä. Oho, se on kuollut. Mitä täällä on tapahtunut? En tiedä. Samaan aikaan multa katsoisi yksi pommi inventaarista. Kuinka outo? Onko täällä tapahtunut rikos? Luolamies. Mitä sulla tapahtuu? Ainut silminnäkijä tällä rikoksella, joka ehkä on tapahtunut. Kuinka traaginen kohtalo? No, meillä ei varmaan auta muuta kuin ne todistajien kanssa tästä sitten jatkaa matkaa ja puottaa ne tuonne laavaan tulivuoressa. Niin etenee tämä jutun tutkinta. Me halutaan toki olla avuksi. Mitä nyt haluaisin seuraavaksi nähdä? Haluaisin nähdä alttarin. Ikuinen romantikko
Mulla ei ole vielä sormustakaan. Mitä muuta haluaisin? No, oikeastaan minkä tahansa esineen. Meillä on 0 esinettä. Meillä on 5, mutta 5 ei ole esine, vaan se on vaate. Se on puettava. Mutta tuota, sille ei hyvä sanaa suomeksi. Niin sanotaan, että se on vaate. Ja idemi vai se on VR-applikiikka. Todella hyvä vaate, ei siinä mitään. Mutta se ei ole idemi. Meillä ei ole minkäännäköisiä kenkiä. Meillä ei ole minkäännäköistä niinku vertikaalisuutta tuossa meidän liikkumisessa. Tarkoittaa, että meillä ei ole kevätkenkiä. No tuo 5 oikeastaan on. Mutta kevätkengät tai kiipeilyhanska olisi sitten tuolla itemiosastolla sitä, mitä me haluttaisiin nähdä. Mutta liima. Näillä pommimäärillä ilman liimaa oleminen. Sä kehität, että oli tuossa alttarin päällä tuo kuulo. Cool. Ei onneksi. Näis. Ja kapalla oli yksi asia, minkä aikoin sanoa, mutta tuota. Näin tuo alttari, niin totesin, ettei tarvitse onneksi. Skeleton key olisi tässä kohti ihan paikallaan. Ei nimittäin tunnu löytyvän tuolla. Avainhuonetta. Mä yrittäisin ihan ylös asti mennä vielä. Eläkäsin tuo mahdollisuutta. Taisin Van Horsingin takia mennä sinne ihan ylös asti vielä. Se säästää meiltä niin paljon aikaa ja riskejä siinä Dragula-matsissa, että se on kuitenkin se arvo. Nyt teki, jos olisi liima, niin me päästäis ylöspäin huomattavasti elävomaan tällä pommimäärällä. Mikä? Tuo aikoo hypeillä tuosta. Tää varmaan käyttää köysiä joka tapauksessa. En mulla oo kuin yksi köysiässä. No. Ei se haittaa. Meillä on vielä ihan hyvin aikaa, ei tässä mitään hätää. Mut sieltä lentää kuitenkin joku hito rubiini tuohon haamuruukkuun. Tästä ei kyllä pääse mitenkään ilman pommi. Ei kun köysi. Shit. Olispa se yksi köysi. Mipästä tästäkään ilman köysiä. God damn it. Ei. Oli lähen. Just osu tuohon lieska. Pakko häipyä loppuun aika. Van Horsing saa jatkaa elämänsä vankilassa. Ainakaan tusku. Ei nyt vihaa meitä. Ehkä me päästään sen nautintojen kammion tänne perille asti. Kutsu on jo kerta opittu hankkimaan. Mut tehdään nyt kuuhaaste ihan huviksi. Taas alttari. Alttareilla on kyllä nyt niinku oikein mässäyty. Ihan mukavaa. Royal Jelly näyttäisi olevan meidän lähitulevaisuuden aaveissa. Ihan niinku pystyisin tekemään semmoisen astrologisen ennuste. Astrologinen ajatusketju. It's only astrological. Miksi sillä on alaspäin joku kysyy? Sen takia, että en kattonut mihin, mitä ruutulla tapahtuu. Kattoin tuonne minun pommimittariin, joka näytti, että meidän pommibudjetissa on ihan hyvin tilaa. Katso tuohon, onks pommi. Köysi, se on hyvää saanti. Normaalisti mä en olisi ikinä noin innossaan köysistä, mutta nyt mä oon erittäin kiitollinen Kalille ja muille mahdollisille jumaluksille, jotka täällä kuussa vaikuttaa. Kuun luolastossa. Pakerdun. Kankakkaa. Hei. Ei pelleillä.
Onks tänään vaikin? Vaikia asia muka. Jos mennään tänään tosi voittoon, niin sitten mä tarvin tän jousi. En sano sen enempää. Siitä asiasta. Unohtakaa se. Katsotaan vuonna 2011 ehkä asia. Se on sieltä tyylipuhas vetu. Valmistaudutaan jo seuraavaan hyytelöä varten. Ladataan lisää suosioita. Eikö se ulko-ovi täällä vasemmalla? Ei. Ei se nyt. Menisin jo, että käytänkö tuohon jouseen köyhen. Nyt hulluja puhuta kuitenkin. Nyt silti hulluja puhuta. Parladam. Tämä pieni psykopaatti. Noin. Mikä siellä on? Alttari taas. Onko tämä jo neljäs alttari tähän matsiin? Mutta missä on pora? Kansa on odottanut poraa. Ehkä se voi olla 2/4. Ehkä se voi olla. Ehkä se on ollut itse joskus ennen kuin mietin. En tiedä millä satumaisella tuurilla me vältettiin tuon haamupystin räjäytys. Mä en nimittäin hirveästi ajatellut, että se oli siinä edes. Ehkä mä vaan laskin sen seinän paksua ja ajattelin, että räjäytän tuosta tieni läpi ja katsotaan sitten mitä se alla on. Eihän mulla mitään röntgen näkyä ole. Tässä on tavallaan röntgen. Nimetty Hans Röntgenin mukaan säteeksi. Juoksumatolla laavankin täytyy pysyä kunnossa notkeana, ettei se hyydy. Jos se hyytyy, niin on ihan sinne käy. Noin. Rakas Montgomery, oot sen sentään ansainnut polttohaapaksi. Mutta me saatiin häneltä elinvoimaa kivasti ja minun elin, jos mikä kaipaa voimaa. Mitä tasohyppelyä taas? Mitä tasohyppelyä? Tästä voi olla ylpi. Täällähän se 2/4 äämöttäjä. Kali. Miten se... Sä oot niinku joku obsessoitunut ex-tyttöystävä. Vai jätä meitä rauha. Veljet. Silloin kun sitä toivois sitä alttaria, tiettikö koko sen rani. Tai joskus parikin rani. Ja se on yksi alttari, se voisi pelastaa meitä tässä. Nyt me ollaan täällä niinku 2/4. Meillä on ollut 5 alttaria. Ja tuota, meillä ei ole siltikään vielä ensimmäistäkään esiin. Se, että niinku... Alttareita on kiva olla. Mutta esineitäkin on kiva olla. Sitten taas vastaavasti meillä on ihan irretön pula ollut koko ajan pommeista. Mitä ei tapahtunut varmaan ikinä ennen kuin olisi pelotin historiasta. Eivä köyhyisistä. Ja pommeista taas ei minkään näköistä. Meillä on päinvastoin meillä on hyvinkin riittävästi pomme. Niin kuin ottaen huomioon, millä tasolla vasta ollaan. Ei ole pommista uupalla. Ajankuluksi voisi vielä melkein montin tuonne alttarille, kun ottaa tuo hyytymistä, mutta en mä toisaalta tiedä. Siihen menee ehkä vähän enemmän aikaa kuin mitä tuo kestää. Koska se näyttää, että se on kohta loppu. Vasen puoli ei kyllä lopu ihan heti. Siellä on niin paljon tuota painetta. Lasketaan painetta. On ratkaisu. Koska ei meillä ihan annettomasti kuitenkaan aikaa myöskään odottaa sitä. Kapari pam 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 parlara pam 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 hepatte peripette.
No niin. Kurkku. Isken kurkku. Ja kurku ahteri. Arkun kuhteri. No, no. Hei, älä pakene nyt. Ihan niin kuin tuo juoksis väärään suuntaan tuo poika. Se ei tykkää, kun se veri hyytyy. Pelkää vampyyriä. Se on nähnyt liian monta vampyyrielokuvaa lapsena. Mikä se on se? Mikä hitto se on se vampyyri? Missä se kimaa tällä se vampyyri? Mikä helppi? Kyllä te tiedätte, miten mä tarvitsen. No, oli se mikä hyvänsä, niin se on nähnyt se. Sehän on se luolamiehen näköinen jatkin pääosassa. Se kun hiton teini juttu. Ai niin, me ei vapautettu koskaan Van Horsin. Totta. Meillä on sun viit. Tää siihen saa. Nyt me saatiin sut kiikki. Mä leikin. Toi ei ole ihan se mitä... Ei. Eppisi Dracula tästä luvahakka. Tai vaan sinne piikkeihillä tästä sun viitta. Mitä haaskausta se olisi. Hei, mihin se karkasi? Siellä se varppailee. Tuolla se meni. Kiitos. Muuten ihan jees, mutta onko se kaapunut tuolla? Missä se edes on? Miten se... Mä leijuin sillä viitalla sinne. Mitä hittoa? Tuo on kyllä, tuo oli kyllä jotakin hyvin erikoista. Mä leijuin sillä viitalla ja mä en todellakaan päästänyt sitä irti tai mitään. What? What? Niinku fuck ja what? What? Mä mielestä meillä meni hyvin. Meillä oli niin eeppinen taistelu, me saatiin just tapettua se tyyppi. En tiedä kyllä mihin se... Luultavasti se vaan varppasi sinne vasemmalle ja se viitta olisi ollut siellä vaan. En tiedä. En tiedä. Oikeesti. Nyt kyllä niinku... On kyllä kans neti juttuja tässä, mikä pitää kyllä katsoa videoita. Mutta tuota, saattaa olla, että se bugas. Haaraksessa oli ainakin joskus kans kivaa niitä, kun sillä no, nähtävästi sieltä tuli joku isku, mitä mä en nähnyt, ja sitten katsoin videolta, että se on näkymätön se isku, mikä tuli sieltä ilman, kun mä en nähnytkään sitä. Efektit joskus bugaa tai jotain tämmöistä, mutta mä muistan, kun spelunkissa on ollut ihan sen tää vastaan. Mitä on lepakko? Se on niinku pakko ottaa joko osuma tai hamurukko. Melkein. Palauttavia tilanteita on. Oo, monti. Montgomery. Olis voitu saahassa jos... Mitä mä tuohon vähän ettäisitte? Mä oon vielä niin järkyttynyt tuosta äskeisestä. Mä yritän miettiä, että mitä ihmettä siinä olisi voinut tapahtua. Leijailin sen viitan kanssa sinne piikkeihin. Ja heti kun mä koskin niihin piikkeihin, niin se äijä kuoli. Niin kuin samalla sekunnilla tyyppi. Tuosta en tiedä. Eihän se apuri koskenut minun tai mitään. Enkä minä koskenut niihin mihinkään liukuhihnoin tai mihinkään se tota... Että se olisi niinku itsestään pitänyt. Tässä on hiton tikkaat. Mutta joku meillä on taas 5 alttaria, niin se sentään vähän liennytys kyllä kieltämättä tätä oloa, mutta... Palin siunaus.
Tota se on, kun mä tein liian monta diiliä paholaisen kanssa, niin tuo on se palakinta. Sitähän tämä peli on voi uhra koira siihen, että saat maihari tai sitten myöhemmin ne maiharit tappaa. Täällä onkin moraalinen opetus. Se on se avain. Missä se avain on? Missä se on se? Asemalta kuuluu itku ainakin. Eläimen itku. Tästä kauneita itkua maailmassa. Kompassi. Eka tasolta tulla kyllä jotenkin monesti kompassi. Joo. Mutta olipa se syy nyt mikä hyvänsä, niin minä olin selvästi vaan liian röyhkiä, kun minä aliarvioin ne piikit. Piikkejä pitäisi aina välttää niinku kaiken mahdollisen kustannuksella, mutta minä olin sillä, että no eihän se, kun meillä on viitta, niin minä menen juoksen niiden läpi tänne toiselle puolelle ja kato, onko se siellä se viitta. Etpä juoksekaan. Se on viitta, ei se voi nyt pelastakaan. Ai miten, niin ei pelaa ihan tämmöiset säännöt tänään. Aina muupatte niitä. Enemmän kuin katkeraa, niin mä oon niin hemmetin hämmenty. Koska haluaisin vastaavan välttää tulevaisuudessa, jos mahdollista. Se olisi aivan jättebra. Jättebra. Mycket cool. Med skinka eller gurka på min smörgås. Jag tycker om det är katten på altar. Och jag tycker min doktor Martin shoes. Mikä se on? Kalos. Kalos sena. Mikä se tuota on ruotsiksi? Saaps. Saapas. Saapparna. Saab. Jag tycker om min nu Saab. Min vän Saab. Tuleeko se myyrän sieltä vai ei? Suvaitseeko hän sieltä? Jaha, naapurin vasara, jos ette kuulleet, niin tuota, minä kerron sen teihin. Ei onneksi vasara ihan super äänekkäästi, mutta sen verran. Sen verran, että kuulee. Tajusin justiin sattu, minun pitäisi tuota, kello on noin lähellä 10, niin tehdä smoothien valmistus. Tehdään smoothien valmistushommiin. Mennään smoothien valmistushommiin. Niin tarvitse tyrjätä sitä. Tämä on vähän taas näitä tämmöisiä köysipaikkoja, paitsi jos on spelunkin skilliä. Nykyään mä niin kuin mietin pitkään ja sitten mä vasta muistin, että ai niin, mehän tehdään nyt tuo nykyään näin. Senkin hassu naama. Hassu naama. Etkö muista, että miten nykyään teet sen? Ja joo, mä näen mikä tuolla vasemmalla on ja mä en mennä uskoa sitä. Koiran suoraan alapuolella. Mitä tämä on? Onko tämä se pelunki, mitä me on aikaisemminkin pelattu? Kun mä muistelin, että me jännät alttareita niinku about kerran neljäs. Kattokaa, siellä on kiipeilyhanskat ja viitta ja kengät. Kaikki parhaat esineet koko pelissä samassa kaupassa. Mikä tämä on? Ja alttari täällä yläkerrassa ja kapala hanskassa ja hanskat kaupassa. Ja meillä on rahaa yli 30 tonnia kohta. Katsotaan nyt ensin mikä tuolla laatikossa. On ne köysiä tai pommeja, niin me tarvitaan kyllä molempia. Sitä me nyt ei tarvita, mutta viimeinen köysi voidaan käyttää tuo. Okei, hämmentävää. Hienoa, mutta hämmentävää. Aavistuksen kieltämättä. Uuaa, myydä. Oh no. Ois pitänyt laskea. Muutakin kuin allensa taas kerran. Ei se mitään hätää. Me saadaan tuosta haamuruukusta sen verran, että me tuota... Oho, ei oo vielä sitä viittaa. Valtaa tommosia hyppyjä. Tuota ei pidä vielä jangille kuitenkaan.
aika loppuu kohti, joten aika alkaa tehdä niitä peliliikkeitä. Paljon se maksoi? 13 000 jotakin. 13 200. Ja kalakkuna on lähtö valmiina. Ja tie ovelle on aika lailla selvä. Kyllä kun osut pakoauton kyytiin, niin kaikki on hyvin. Näettekö mikä kauppa? Me saatiin viitta, kiipelynhanskat, maiharit ja kevät kengät samasta kaupasta. Tasolla missä oli vielä alttari ja kalakkunat. Yksi laatikko samalla tasolla. Kapalat ja käpälät. Kalakkuna, mä luulen, että sinun aikaa nyt tullut palvella meitä veripalvelun. Vähän niin kuin hämähäkki. Kai siitäkin verta saa. Tästä kanssa. Eli vaikka... Unohin, että mä en oo kiipeillyt äsken. Se hämmensi minulle sekunnin. Veret talteen, please. Please. Menetetään enemmän healthia kuin saadaan, vaikka meillä on kapa. Se on niinku... Se on suht pohja noterra. Pelottava lypsää noita liskoja, nuo pelullisia vihollisia. No, saatiin puoli kuppia. Puoli kuppia saatiin. Sekin on hyvä. En mä edes halua oikein Black Marketille, kun meillä on niin hyvät esineet. Mutta... En tiiä, mietitään. Mä nyt kyllä menty tuolta reittiä, mutta kun musta tuntuu, että meillä on niin hyvät esineet, että... Mikä kiipeilyhanska ja hyppykenkien niin kanssa voisi enää kruunata koko paketin, niin... Olisi minusta se parempi viitta. Mikä... Epäonnistuttu viime aikoina saamaan, se on jo monta kertaa, niin nyt pitkästä aikaa kiva saa. Se viittaa niin kuin melkein enemmän sen arvona kuin mitään, mitä me voitais ostaa Black Marketista. Videkosta me saatais liima, mutta liima me voidaan saada mistä tahansa myöhemminkin hyvällä tuurilla, mutta se kaapu voidaan saada vain yhdestä paikasta. Kaapu oli viitta. Niin meillä on ne piikkikengät. Eikä näitä kuolla niin takia kuitenkaan. Aika käy vähäksi. Noni, sorry Montgomery. Aika käy vähäksi. Tarkoittaa sitä, että meihän on lennettävä, koska kaupunki tarvitsee meitä. Ja kun sanon kaupunki, niin tarkoitan tietysti Vulcano. Tuo Storch & Bickelin legendarinen vaporisaattori. Isoinen muovi pusseen. Tämä on kyllä Vulcano, mutta... Se meni aika sekunnille. Meni aika sekunnilleen hyvin. Van Horsin. Se on niinku automaattinen Vladin kaapu, jos sen saa vapautettu. Parilla edellisellä kerralla niin me on epäonnistuttu siitä ja... Siinä ja seuraukset on ollut... helposti nähtävissä. Ei täydellinen, mutta olisi voinut olla huonompikin. Tuplahyppy on aika hyvä tässä kohti. Kuten huomaatte. Koreassa työntää, joten... ei hajoteta soihtu. Soihtu on ystävä. Aini kiipeilyhanska. Nerokas keksintä. Hyvä, nyt meillä on tuonne reitti. Kiipeilyhanska kyllä hämmää minua. Meillä ei ole niin pitkään aikaa ollut sitä tässä pelissä, että... Mä oon jo unohtanut, miten se toimii tässä. Mutta soihtuja olisi kiva nähdä vähän enemmänkin. Piikkipallot, varsinkin näissä pimeissä kentissä, niin on ekstra paskamaisia. Ekstra paskamaisia. Ja luurangat ja kaikki on, mutta varsinkin ne. Ne tekee niin kaukaa vahinkoa ja sitten niitä ei huomaa kuitenkaan yhtä kaukaa. Joten
missä on ikävä suhde. Onkohan tuo avainhuone tuossa? Näyttäis siltä. Mitä ihmettä? Mitä tää hohtaa tänne? Jotenkin oma tuota... silmät on vähän mennyt tuolleen niinku... tää näyttää tämmöseltä siniseltä ja hehkuvalta, kun tää multilla on tämmönen näin punainen kelta. Pahanska efekti. Sitten tää on niin pimiä ja... niin näyttää, että tuo on nyt kirkkaampi kuin normaalisti tuo. Shit. Mistähän kautta me päästään ylös? Täältäkö se oli? Täältä. Uskomatonta. Tai ihan uskottavaa, mutta... tarkoitan vaan, että... Tykkään. Käyn siitä, mitä todistetaan tässä. Otetaan, kuin se hyvä alon tunne jatkuu. Otetaan mitään hyviä verisiä juttuja. Onhan siellä kyllä. Hei! Miten se ei kuole se lepakko mihinkään? Miksi tuosta koiran verestä saatiin vähän? Se niinku ottaa sekä antaa. Fuck. Tultiin ihan väärältä puolella. Loppuu aika kohti. Se dokko ei olisi tuossa kaukana, se olisi tuossa niinku kirjaimellisesti seinän takana, mutta se on silti vähän liian kaukana. Kummalta puolella se tulee se kummiukko. Oikealta puolelle. Kahdessakin eri merkityksessä. Eli ei puhuta minua. Just kidding, mekään tuleen kestävä. Extraordinaire. Käy vähän huviksen kahtelemaan, näkyisikö vielä mitään hyviä saantoja. Jos se liima löytyy täältä, niin se on se arvosta. Hirveästi muuta me ei oikein osata edes haluta tässä kohdassa. Jos voi jotakin vielä toivoa, niin se, että ei tulla tuommoisen järkeleen liiskaamiksi. Köysiä. Nyt kun ajattelen tarkemmin, niin köyvet oli uskomattoman hyvä löytö. Ottaen huomioon, että meillä oli nolla. Vaikka meillä on kiipeilykinttä, niin... köyvät on kyllä silti arvokkaat. Katoin just kelloa, niin... ei pitäisi hervaa. Tuntuu vaan, että on tulossa vähän pitempi rani ja tuota... pitäisi ehtiä smoothia tehdä ennen 10. Mutta jos ei ehdi, niin... sori naapuri. Mä tiedän, ettei se mennä nukkumaan, sitä otetsi 10. Ammut sitten minun koiran sillä aikaa. Sitä ei kyllä mainittu maksuehdossa, mutta... sori, jos jotenkin loukkasi teidän kulttuuri. Olisit edes vereet säästänyt mulle. No. On meillä onneksi kissa. Kissa saa korvata koira. Tosi siitä ei ehkä ratsuksi ole niinkään paljon, mutta... se on enemmänkin ollut meidän kanssa tuonne Kaliin suuntaan se. Merkittävä neuvottelija. Kissa. Tämä on taas kolmas alttari tällä ronilla. Mistä noita altareita yhtäkkiä alkanut tulemaan? Sitähän lensin veret ihan mihin sattuu. Royal Jelly. Ja 11 HP. 11,5. Ei ihan puolta, mutta 11. Se on tätä 11. Kyllähän sekin on ihan mihinkäs määrä. Rupesin miettimään, että missä se puran voi olla, että onko se taas viimeisellä tasolla. Siellähän se on. Siinä ei kirottu paikkaan matkustaa sitä varten. En olisi ollut edes yllättynyt. En olisi edes yllättynyt, jos tuossa oli vielä yksi alttari. Olihan siellä. Neljäs. Onko meillä tässä samassa jaksossa ollut nyt niin kuin jo 9 alttari? 9 alttari spesiaali. Melko spesiaalia, mä en siis sanottu spesiaalia myös se, että jos ei yhtään lavallista tuossa on. Tuo auttaa tietysti se on aika paljon. Se mikä tuossa vasemmalla on, niin se ei auta meille yhtään. Me ei tarvita sitä yhtä altaria nyt lisää, koska meillä on 11 healthia ja...
ei nyt tarvi liivellä kaikessa koko ajan. Chillailla hetki, chillailla. Tun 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 tun. Jokohan sitä uskaltaa pian. Tuo alempi setti koko ajan kasvaa, mutta ylhäällä vasemmalla oleva, niin näyttää, että se on suht aseettu. Tuosta tulee aina välillä yksi. Mitenhän se jääpyssy vaikuttaisi tässä? Tai plasma tykkää. Nice. Sieltä tuli perässä. Aika hyvin ajoitettu, vaikka itse sanoinkin. Kallinen. Olipa se vähän huonosti ajoitettu. Tai nyt se oli täydellisesti ajoitettu, mutta kuitenkin semmonen, mikä vaikuttaa hieman peräaako alakasiin hetkellisesti. Noni. Tuosta me ensi välit. Mä oon niin ylimielinen, että mä en ensi välitä tuosta yhtä luuran. Koska meillä on vain Horsingin tuki takana. Toivottavasti. Kyllä. Perus Batmani ei paljon pelaa. Van Horsing, me lainataan sen nuolta hetki. Herrasmiehet aina palauttaa sen sille, mutta kun mä nyt tarvii sitä vähän se. Voi hetken aina. Annan sen sille, kunhan me tavataan ensi kerran. Ihanaa lisää verta. Tuo on minun suosikki ääni tästä eteen. Ai niin, kun meillä on tuo. Mitä ihmettä? Mä eikö tässä tuo pikkuhyppy toimi, vai toimii se? Me ei vaan mennä osata tehdä sitä. Olen niin tottunut, että meillä ei oo tuota. Jes, en hypännyt just laaman kohdalla. Eksinen. Tässä vaiheessa mä teen sen piirtelö eteen. Pistetään pauselle sen verran. Tuun kohta piirtelöön kanssa takaisin. Paitsi että mehän tajusin, että ei minun tarvi sitä lähteä hakemaan, kun mä voin vaan taikoa sen tähän. Olispa elämä oikeastikin yhtä helppoa kuin video. Noin vain. Voi taikoa asioita. Ja samalla taianomaisesti tyhjeni myös virtsarakko. Eikä sekään haittaa mitään, koska mä voin vaan polttaa tämän tuolin myöhemmin. Se oli muutenkin jo vanha. Oikeasti ei voi polttaa tuolleja, mutta videolla voi. Ja voi vaan antaa vaan sen virtsan, ihanan virtsan tuulisessa. Noniin, jatketaan nyt tyhjällä rakolla. Oli aika hyvä flow. Harmittava sikeli, että otin tuon tauon tähän kohti, mutta tuota toisaalta tämä nyt antaisi terävämpi tämä kuva, kun silmät sai hieman levätä. Pitäisi uskoa sitä optikkoa ja pitää niitä taukoja aina tässä hommassa. Totta kai pitäisi. Tekeekö kukka oikeasti niin, en tiedä. Ihmiset elää nykyään liian pitkään. Meidän robot ehtii hajota. Tämänkin ikäisenä niin ollut ihan hyvä keski-ikä kuolla jo miehellä niin kuin vielä vähän muutamia vuosia sitten. Ja ymmärrän hyvin. Tuo olisi voinut sattua rumaasti nokka. Oi, että ja suoraan olmekin vielä tuosta tauolta. Ai että. Mä en tuu niinku edes penkiltä, mä tuun niinku pukuhuoneesta. Katsotaan. Pitää muistaa, mä oon kiipeily hanska nyt kerrankin. Tai pitkästä aikaa. Bladin kaapu ja kiipeily hanska. Niin kova kombo, että niillä meidän liikkuvuus ei voisi olla parempi. Ja hyppykengät tietenkin kanssa. Me ei tarvitse mennä olmekin alisilla, kun me ei haluta. Me voidaan mennä suoraan sen yli. Kattokaa tätä liikkuvuuden määrää. Eikä vaan ilakoisilla. Liima olisi edes. Oh no. Sori eläin. Se eli. Neljätoista.
14. Tavataan seuraavassa elämässä. Hamsteri. 15. 15 riittää aika hyvin. Katsotaan laskuvarjo. Almec, ei mitään niinku henkilökohtaista, mutta sulla on kalsarit päässä. Kenen kalsarit sulla on? Näyttää ihan meikän mummon kalsarit. Ei ne oo kyllä niin ruskii. Pitäis olla semmoset niinku ihoväriset alusvaatteet. Niinku minkä takia? Se niinku vastenmielistä. Ihoväriset vaatteet muutenkin niinku. Joko sulla on ihoa siinä tai sitten ei oo. Älä teskentele, että sun kangas on sun ihoa. Se näyttää todella liskomaiselta. Tämä on vastenmielinen. Hyvä. Ei näy kiviä älyttömästi. Se on positiivista. Joo. Vähän kuumat paikat, mutta saa ne ollakin. Saa ne ollakin. Miksi meillä on Almakin pään päällä turvassa? Erittäin hyvä kysymys. En ite keksisi parempaa kysymystä. Se oli vähän tommonen raahata. Mä jostain syystä, niin silloin kun tää Almec muutettiin, niin mä aloin tekemään tän tuolla tavalla. Ja ihminen mieluummin tekee sen, mikä on tuttua, kuin sen, mikä on välttämättä järkevää ja uutta. Mieluummin. Niin sitten kun mä oon alusta asti tehnyt tämän, niin tämähän toimii näin. Miksi se ottaa muuttaa taktiikka? Mutta tuossa on monia syitä, miksi muuttaa taktiikka. Keksin äkkiä monia syitä. Miksi se voisi olla hyvä idea? Aloitan hyväksikäyttää Almecin pommeja. Meidän omat pommivarannot ei ole ihan superhuikia. Meillä on 12 pommia, jos joku Essa lukee meidän pommimittari. Meillä on kuitenkin... Fuck. Tuossa meillä oli tuuri ja meillä oli niin hyvä tuuri, että... Tuosta täytyy kiittää Kalia. Missä on Almec? Almec, joo. Siinähän se on. Viitan kanssa tai näin siipien kanssa, että ottaa tollain putoamisvahinkoa, niin todella noloa. Ja se, että me ei saatu pommia peissiin, oli kyllä ihan täysin ylempien voimien tahto. Siihen me ei itse voitu enää vaikuttaa mitenkään. Okei, Almec voitaisiin spottaa nyt tuonne alempaan. Setti. Mä en tiedä, onko sinne yhtä pommia mennyt läpi, koska tämä on kyllä tuhannen pirstaleena tämä alue. Sikäli nyt ei haittaisi, vaikka se kylvisi vielä yhdet pommisetit tuosta vielä. Mene. Ui että! Mä luulin, että se olisi mahtunut siitä. Tämän se tauko teki. Mulla ei käy ihan jäs. Mulla on kirjaimelliset sormet jäs ja kaikki. Ylumetun taloyhtiön hiljaisuus. Mutta meni niin paljon taas paremmin kuin vähän aikaa, että ei voi sikäli täysin valittaa. Jätä kommentti, jätä peukalo, jätä myötätuntoa ja nähdään huomenna. Kiitos, kun katsot. Churchy murch, minä alan vetämään nyt tuon pirtelytä pyssyyn makroaineen ravinnetta saapana. Hyvää, suosittelen kaikkea.